Norte Markkinointipodcast. Yrittäjille ja markkinoinnin tekijöille suunnattu ajankohtaisten markkinointiasioiden foorumi. Kerromme ja keskustelemme. Liity keskustelun osoitteessa norte.fi/podcast. Tervetuloa kuuntelemaan markkinoinnin podcastia. Tänään keskustellaan Norten porukalla täällä, että miksi yritys tarvitsee somemarkkinointia. Ketäs meillä on täällä? Mä oon Joni. Joona. Ja Sara. Ajateltiin tehdä tämmönen podcast, jossa käsitellään vähän yritysnäkökulmaa somemarkkinoinnista. Mutta meillä on varmasti monentasoisia kuulijoita tässä, niin mitä somemarkkinointi ylipäätänsä on? Somemarkkinointihan on lyhyesti ja ytimekkäästi markkinointia sosiaalisen median kanavoissa. Joo, sitä voidaan pilkkoa vähän monempaa osaa, että minkälaista kanavaa käytetään. Siellä voi olla Metaa tai sitten LinkedInia tai näitä kanavia on useampia, mutta varmaan tyypillisin tuo Meta tällä hetkellä. Ja Meta on siis, jos kuulijoissa ei ole tietoa, niin Facebook ja Instagram kuuluvat Metaan kanaviin yleisimpinä. Joo, somemarkkinointi on tavoitteellista liiketoimintaa. Siihen tavoitteena on tuottaa asiakkaita tai tuottaa lisäarvoa asiakkaille. Yksinkertaisimmillaan se on postauksia. Niin kuin tavallinen ihminen käyttää somea, niin samalla tavalla yritys voi käyttää somea ja luoda näkyvyyttä sieltä ja sanoa sanottavansa. Eli tavallaan viestiä siitä omista arvoista ja omista asioista. Ja useimmiten se, mistä viestitään, on se, mitä me tehdään tai mikä meidän tuote on. Tai asiakkaan tarpeesta puhutaan. Ja varmaan kohta mennäänkin siihen enemmän, mutta sitä voidaan hyvin monelta kannalta tehdä sitä somemarkkinointia. Että se voi olla semmoista yleistä pöhinää, mutta niin kuin mihin yleensä tähdetään ja mihin kannattaa tähdätä, niin sillä voidaan saavuttaa erilaisia liiketoiminnallisia tavoitteita lyhyellä ja pitkällä aikavälillä. Ja sitten tukea sitä kaikkia muuta yrityksen viestintää sen somen avulla. Ja somemarkkinointi yleensä ja markkinointi ylipäätänsä on aina myynnin tukena ja myyntiä edistävää. Sitten jos lähdetään miettimään, että miksi ylipäätänsä pitäisi tehdä somemarkkinointia. Tähän keskustelun pohjaksi nostan DNAn digitaalinen elämä 2024 raportissa on selvitetty, että minkälaista on suomalaisten digitaalinen käyttäytyminen ja digitaalinen arki. Ja siellä on esimerkiksi nostettu tämmöisiä lukuja, että DNAn mukaan yli 80% suomalaisista yrityksistä hyödyntää somea markkinoinnissa. Esimerkiksi taas sitten käyttäjien kannalta Instagramia säännöllisesti käyttäviä suomalaisia on 70% suomalaisista. Facebookin käyttäjiä noin 60% suomalaisista. Ja sitten nuorista 13-24-vuotiaista suomalaisista noin 40% käyttää TikTokia päivittäin. Eli siis voisi sanoa, että suuri osa niistä potentiaalisista asiakkaista on siellä somessa. Kyllä. Ja sitten myös se on aika vaikuttava luku, että 98% suomalaisista omistaa älypuhelimen jo nykypäivänä, että luultavasti jonkunlaisiin mediasisältöihin kaikki aina törmää älypuhelinta käytettäessä. On sitten itse somen käyttäjä tai altistuu sitten muuta kautta. Mutta minkälaisia ajatuksia nousee siitä, että näihinkin lukuihin peilaten, niin miksi kannattaisi tehdä sitä somemarkkinointia? Ensimmäisenä nousee meille just tuo, että kilpailija haaviin siellä koko ajan menee asiakkaille, että tällä hetkellä muutkin tekee sitä ja te pystytte seuraamaan ja katsomaan, että jos tuolla asuinalueella käyt vaikka kävelemässä muutaman kierroksen tai asut oman kotitalon alueella, niin siellä tulee sitä mainosta niistä asuntojen korjauksista. Jos käyt sitten taas ostoskeskuksessa, niin kyllä siellä näkyy sitä tuotetarjontaa asiakkaita. Mainoksia tulee koko ajan, että perustuu sijaintitietoon, perustuu sun somekäyttäytymiseen, omaan somekäyttäytymiseen, niin siellä näkyy kilpailijoiden mainoksia ja voit itsekin tavallaan seurata, että sieltä menee asiakkaat koko ajan. Jollekulle ne menee sieltä, että kuka sitten vaan sitä tekee parhaiten, niin se menestyy. Tuo on just niin silleen, että eihän kellään meistä ole ostohousut koko ajan jalassa, vaan meillä aina
sen toiminnan mukaan tulee erilaisia tarpeita ja sitten kun se tarve syntyy, niin silloinhan se, joka ensimmäisenä tulee mieleen, niin sillä on niin kovimmat chanssit siinä saada se kauppa aikaan. Ja siinä just korostuu tämä somemarkkinoinnin tärkeys, että pysytään siellä asiakkaiden ja potentiaalisten asiakkaiden mielessä. Ja ollaan silloin se, kun tarve syntyy. Että hei, mä muistan kyllä nuo tyypit, niillä on aika hyvä meininki, että otetaanpas yhteyttä. Ja myös se, että kun verrataan moneen muuhun markkinointikanavaan ja tyyliin, niin sitten somemarkkinoinnissa niin pystytään kohdentamaan hyvin tarkasti sinne omille kohderyhmille ja saadaan sitten tehokkuutta sille omalle markkinoinnille. Ja kyllähän tuo, niin kun, jos peilataan noihin lukuihin, että kuinka moni käyttää somea päivittäin, niin kyllähän se kannattaa siellä olla, missä asiakkaat vaikuttaa. Kyllä, ja se kohderyhmä, varsinkin jos siellä on se teidän kohderyhmä, niin kuin kaikki kohderyhmät siellä on, että jos siellä on suurin osa suomalaista on somessa, niin todennäköisesti teidänkin kohderyhmä sieltä löytyy. Että se vaan siitä sitten kohdentamisesta ja osaamisesta ja se, että löytää sen heitä puhuttelevan viestin sieltä. Ja siihen liittyy myös sitten semmoinenkin, että varsinkin kun puhutaan sitten nuoremmista kohderyhmistä, niin sitten se on hyvin vahvasti semmoinen yhteinen pohja jo. Se, että kun huomataan, että hei, nämä käyttää somea ja se on itselle semmoinen tuttu paikka viettää aikaa, niin siinä vähän niin kuin rakennetaan sitä asiakassuhdetta samojen asioiden äärelle ja se vahvistaa sitä suhdetta siinä. Eikä ne vanhemmatkaan kohderyhmät sieltä ole poistunut, että siellä ne on edelleen. Mun pappa käyttää, se on 60, 70, 80-vuotiaana vielä kuolikin, niin sitten kyllä se käytti vielä somea siellä sairaalassa. Kyllä. Ja se on ihan tuttu kanava jokaiselle suomalaiselle. Kyllä, just vanhempien kohderyhmienkin kohdalla se on yleistynyt kovasti. Haluaa pysyä maailmanmenossa mukana, kun kaikki muutkin on, niin halutaan seurata samoja medioita. Minkälaisia ajatuksia sitten nousee tuosta, kun jos hoksataan, että hei, meidän pitäisi tehdä sitä somemarkkinointia ja siitä voisi ehkä jonkinlaisia hyötyjäkin saada, niin sitten on hirveästi erilaisia kanavavaihtoehtoja silti. Ja niin kuin tuossakin nousi Metaa ja LinkedInia ja vaikka mitä, niin minkälaisia tarkoituksia ylipäätään somemarkkinoinnilla ja eri kanavilla on ylipäätään? No niitähän löytyy ihan joka lähtöön. Että nyt ehkä niinku tuntuu, että se on vähentynyt missä määrin olla suoraan myyntitarkoituksessa, että hei, osta. Että se on sitten nivottu yleensä jonkun eri tarkoituksen kanssa yhteen tai sitten näin, mutta aika paljon niinku halutaan vahvistaa brändiä. Varsinkin niinku uudet yritykset haluaa vahvistaa brändiä somen kautta. Siellä on helppo tuoda esille, niinku, että hei, me tehdään tällaista ja meillä on tällaisia tyyppejä ja mitkä meidän arvot on ja muuta. Ja helppo myös luoda mielikuvia, koska sinne voi laittaa niin erilaista sisältöä, kuvia, videoita, tekstiä. Niillä kaikilla saadaan luotua niin kuin mielikuvaa siitä yrityksestä ja tuotteesta ja palveluista. Ja totta kai perusviestintä, niin kuin vanhoille asiakkaille voidaan viestiä kaikesta yrityksen toiminnasta ja arvoista ja muista ja sitten myös uusillekin. Ehkä sitä kautta saadaan joko orgaanisella uusia asiakkaita tai sitten niin kuin ihan maksetun kautta. Mitäs muita? Tuo on hyvä kysymys, kun mainitsit tuosta maksetusta mainonnasta ja sitten siitä some-fiilistä tai kanavasta ja näistä eri kanavista. Niin niitä käyttötarkoituksia, koska nehän vaihtelee myös vähän sen tavallaan sen työkalun mukaan, että mitä sitten pystytään, tai mitä se tavoitteen mukaan, että mitä työkalua sillä kannattaa hyödyntää. Just, koska maksettu mainonta on tosi tehokas keino tavoittaa uusia asiakkaita, kun taas sitten tämä tavallaan teidän oma feedi on tosi kätevä keino sitten tavoittaa näitä jo ostaneita asiakkaita ja toki uusia asiakkaita sitten luonnollisen trafiikin kautta. Mutta se on myös edullisempi tavallaan niille ostaneille asiakkaille se feedi. Toki se tavoittaa uusia asiakkaita, mutta totta kai jos maksetaan kampanjasta, niin jokainen asiakas, josta sä maksat siellä, niin sä saat uusille asiakkaille sen heti suoraan. Eli se on vähän se liiketoimintamallikin erilainen, niin sen mukaan pystyy vähän sitten kohdentamaan sitä somea, että miten sitä käytetään. Ja tuo on aika laaja aihe, tuo maksettu mainontakin. Voitaisiin ehkä joskus joku jakso siitäkin tehdä erikseen. Ja justi ehkä tuo niin kuin korostuu, että yrityksellä on jonkinlaiset liiketoiminnan tavoitteet. Ja se voi olla joko semmoista vakaata liiketoimintaa tai sitten on kovaa kasvuhalua tai muuta. Ja
tähän niin somemarkkinoilla voidaan tukea hyvin monenlaista. Ja siihen se kannattaa sitoakin, että ei vähän niin kuin haeta kasvua somessa ja sitten ei haluta oikeasti kasvaa. Että ne täytyy niin kuin olla samassa vuoropuhelussa. Ja esimerkiksi siihen liittyy sitten vaikka tuo myynnilliset tavoitteet, että se oli just hyvä, mitä Sara heitti, että ei ole se, ehkä semmoinen oikein niin kuin osta tyyppinen, mutta sitten muunlaista myynnillistä tukea pystytään tarjoamaan, että voi esimerkiksi semmoisia valmiita myynnin argumentteja avata someen avulla ja just sitä viestinnän kokonaisuutta palvella someessa, mikä sitten helpottaa myös myynnin tehtävää. Joo, ja tuosta tuli mieleen, että monesti moni ihminen hakee niin kuin sitä tukea sille ostopäätökselle somessa, niin kannattaa sitten myös luoda sellaista sisältöä, että se tukee sitä ostopäätöksen tekemistä ja helpottaa sitä, kun saa sitä relevanttia tietoa sieltä. Just tässä kolmas tekijä on se, että kehen se ihminen luottaa, niin koska some on tosi hyvä keino luoda luottamusta ja rakentaa sitä luottamusta asiakkaisen ja yrittäjän välille. Koska kyllähän me otetaan sieltä ja niiltä ihmisiltä, joihin me luodaan, niin se palvelu tai tuote ostetaan just sitä kautta, missä se luottamus on rakennettu. Tai just siltä ihmisiltä, kehen me luodetaan, että ei se siinä somessa just tärkeämpää on luoda sitä luottamusta, just niin kuin luoda sitä, että nyt heti osta, koska se saattaa joskus syödä sen luottamuksen asiakkaan ja sitten sinun välillä. Että toki tärkeää olla esillä, mitä me tehdään ja mitä ongelmia me ratkaistaan sille asiakkaalle. Kyllä. Tuo on just niin sitä, että tarjotaan sitä lisää arvoa sillä somen avulla, eikä vaan niin kuin sitä omasta näkökulmasta tarjota, mikä meistä niin kuin tuntuu parhaalta, vaan mietitään, että mitä se asiakas haluaa tietää ja ratkotaan niitä. Just tulee mieleen, vasta tuli joku tämmöinen brändilanseerauskampanja vastaan sosiaalisessa mediassa. Ja oli niin kuin viimeisen päälle kuvat, ihan tosi upean näköistä meininkiä. Mutta sitten kuitenkin sieltä puuttui se, että mitä me tehdään. Sitten oli kysymys, että mitä olette mieltä tästä. Niin tavallaan se, että se ei ole sitä osta, mutta kuitenkin täytyy tarjota se, että mistä tässä on kyse, vaikka se onkin sitä lisäarvon tuottamista. Mutta semmoinen justiin siltä näkökulmalta lähestyy, että mitä se asiakas haluaa tietää, mikä tuo lisäarvoa. Joo, ja sitten monestihan näissä on myös, että kanavakohtaisesti on vähän eri tarkoituksia ja tavoitteita somemarkkinoinnissa, että välttämättä ei ole samat tavoitteet TikTokissa kuin Facebookissa. Onko heittää jotain esimerkkiä, mitä voisi olla esimerkiksi tuossa Metan Facebook, Instagram ja TikTokin välillä? No esimerkiksi monesti Facebook on enemmän semmoinen tiedotus ja mielikuvien luomiseen ja sellaiseen luottamuksen rakennukseen ja sitten taas TikTok enemmän semmoiseen myymiseen monella yrityksellä. Toki ne vaihtelee siis ihan yrityskohtaisesti, mutta... Varmaan justiin TikTokissa semmoinen vähän nuorekkaampi, viihteellisempi sisältö saa enempi näkyvyyttä ja palvelee vähän eri tavalla taas kohderyhmiä. Ja jos tuo viihteellisyys, niin sen takia ihmiset menee someen joskus, ne niin viihtyy sillä somessa. Mikä fiilis sieltä tulee, että sä haluat monesti sitä hyvää fiilistä, hyvää mieltä, tai sitten sä haluat nähdä jotain tai löytää jotain. Jos sä lähdet tutkimaan sitä lisätietoa siitä yrityksestä, niin silloin voikin olla tosi hyvä, että se ei olekaan niin räikeitä, hei jee, meillä on kiva meininki, vaan se voi joskus just sitä niin kuin asiallista. Silläkin on osa paikkansa siellä. Mutta tärkeintä on just se luottamus löytää sitten yrityksen. Kyllä. Se on hyvin monipuolista kyllä tuo somemarkkinointi. Siinä on hyvin paljon erilaisia reittejä ja tapoja tehdä sitä. Jos mietitään, että yritys sitten päättää, että nyt lähdetään tekemään somemarkkinointia, että vitsi, tämä on muuten siisti juttu, tätä me tarvitaan. Niin mitkä siinä on semmoisia yleisimpiä kompastuskiviä, mihin se homma kaatuu? Tai mitkä hiastaa sitä tekemistä? Ajan käyttö. Se on iso. Se on kyllä iso ehkä. Mistä sä löydät niin aikaa tehdä sitä? Toinen on sitten kyllä taas se, että kun ei osata, niin tuntuu jotenkin mahdottomalta sitten lähteä, kun on kaiken maailman kanavia ja on kaiken maailman teknisiä vempaimia, mistä et osaa mitään. No onhan ne monimutkaisia työkalut. Siellä voi olla monta listaa, että kohderyhmä ja sitten scrollaat sieltä alas. Tavallaan selkeitä, mutta sitten niitä löytää se oikea väylä ja oikea kohderyhmä ja kaikki. Niin se joskus on kyllä, niin se työkalut on monimutkaisia, mutta itse videon tekeminen on aika yksinkertaista.
Kyllä, ja siinä justiin tulee taas se ajankäyttö, että siihen sitten liittyy yhtäkkiä, kun rupeaa tekemäänkin, että hei, mikäs idea tähän tulisi ja missä mä kuvaan. Joo. Ja justiin ylipäätänsä tommoinen niin resurssoinnin puute monesti tulee eteen, että ei löydetä tarpeeksi aikaa sen muun arjen yhteydessä sille, että tehtäisiin ja suunniteltaisiin ja kaiken lisäksi opiskeltaisiin sitä, mitä tässä tarvitsee tehdä. Iso virhe, jos se jää käyttämättä se potentiaali, mitä siellä on tarjota somessa. Että jos se jää käyttämättä, niin se on kyllä iso virhe mun mielestä. Sitten taas semmoinen vanhemman kansan ongelma on monesti se, että ei nähdä sitä arvoa, että minkä se somemarkkinointi voi tuoda sille yritykselle. Ja nähdään se jotenkin niin. Varsinkin jos ei olla itse siellä somessa ja ei oikein ymmärretä siitä mitään, niin sitten se tuntuu jotenkin siltä, että eihän sieltä edes saa mitään. Toki senkin voi oppia, että kyllä se on semmoinen, ja moni niin kuin noista yrittäjistä, joita tuntee, niin se keskustelu, että he on sanonut siitä, että me näytään, että meillä on jo hyvä maine ja me näytään jo ja ihmiset tuntee meidät. Ja näin se onkin. Ja onhan siinä ihan pointtinsa, että kyllä se, jos on hyvä, pitkä ura yrityksellä ja on hyvä maine ja näin, niin silloinhan se maine kyllä kiirii ja hyvä kello kauaksi kiirii. Mutta kuitenkin se, että somessa niin itse näkisin, mikä sitten potentiaalina, niin sitä hyvää mainettahan kannattaisi niin jatkaa. Koska kilpailijat, jotka on 2 vuotta, 3 vuotta, lyhyemmän aikaa ollut markkinoilla, niin ne rakentaa sillä koko ajan mainetta ja kyllä ne ottaa niitä asiakkaita sieltä. Kyllä. Laajentaa omaa kohderyhmäänsä. Että se on semmoinen, se on kilpailuvaltti se kokemus ja pitkä tavallaan semmoinen, että pitkään on tehty tätä hommaa ja meillä on hyvä maine asiakkaiden keskuudessa, mutta kuitenkin sieltä koko ajan tulee uusia kohderyhmiä. Asiakkaat käyttää kumminkin ne samat ja asiakkaat käyttää sitä somea. Justiin kannattaa niin vahvistaa sitä omaa asemaa. Jos nyt näyttää hyvältä, niin me ei voi tietää, mikä se on vuoden, 2 tai 5 vuoden päästä se asema, kun tulee lisää kilpailua ja siellä otetaan kaikki nykyaikaiset keinot käyttöön. Eli otetaan ne paikat haltuun, missä ne asiakkaat viihtyy. Mutta sitten taas se tullaan siihen liiketoiminnan tavoitteeseen, että onko tarkoitus lopettaakin liiketoiminta vuoden päästä. Ja silloin ei välttämättä olekaan intressiä. Mutta sitten jos halutaan liiketoimintaa tehdä jatkossakin ja ehkä seuraavalle sukupolvelle sitä rakentaa, niin sitten ehdottomasti kannattaa ottaa haltuun näitä markkina-asemaa vahvistavia keinoja. No sittenhän toki yksi vaihtoehto on tietenkin ostaa se palvelu ulkopuolelta, mutta siihenkin tuntuu olevan haasteita. Et sitten siinä monesti tulee haasteena se, että näitä nyt on näitä mainostoimistoja joka lähtöön, että osaanko nyt valita oikein ja mitä mä saan. Monesti on myös se just aika iso, että ei tiedetä mitä saa mihinkin hintaan. Että niinku sulle lätkästään vaan 2 tonnia, mutta mitä sä saat sillä ja mitä se konkreettisesti tarkoittaa, niin jää monesti niinku vähän sitten vajaaksi. Yksi tyypillinen on myös se, että kun haluttaisiin tehdä ensin kokeilla, lähteä tekemään pienesti ja sitten ei tiedä miten isolla skaalalla sitä halutaan kasvattaa. Se on kanssa toinen. Ja sitten toisaalta se, että ei myöskään niin koeta sitä, että haluttaisiin pystyä vaikuttaa siihen kampanjaan ja haluttaisiin pystyä itse vaikuttaa tosi tehdä yhteistyötä sen yrityksen kanssa, mainostoimiston kanssa. Ja sitten sen pitäisi toimia siitä suht saumattomasti. Ja siinä on semmoinen, missä monesti koetaan haasteita, että miten se saataisiin, että jos on joku ajatus, mikä haluttaisiin, vaikka että pitäisi joku messuille lähteä nopeasti, tai sitten, että hei, täällä oli täältä tämmöinen mahdollisuus, tai myöntää uusi tuote, tai pitäisi saada nopeasti, niin sitten sen pitäisi olla myös tietyllä tavalla aika saamatonta se asia yrityksen kanssa. Kyllä. Joo, tuohon on itsekin törmännyt tässä uran varrella, että tuo on aika iso semmoinen ongelma. Se on justiin tuo on tärkeä pointti ja tavallaan siihen liittyy myös se, että some voidaan tehdä hyvin monella eri tavalla ja eri tarkoituksiin ja tekijöitä on myös hyvin erilaisia. Ja sitten kun tavallaan tietämys on vähäistä, niin sitten monesti käy se, että halutaan se ulkopuolelta, koska ne resurssit ei riitä, mutta sitten unohdetaan se kilpailutus, että otetaan se ensimmäinen, joka tulee vastaan. Ja silloin ei tavallaan niin katsota sitä, että mikä olisi se paras toimisto vaikka hoitamaan sitä omaa markkinointipalettia siinä. Tuo on ehkä semmoinen, mihin mekin ollaan Nortella haluttu sitten vaikuttaa siihen, että puhutaan asioista ihmisen kielellä, ei tarvitse tietää valmiiksi mitään. Saa rohkeasti kysellä
kaikesta, mitä tulee mieleen. Ja justi yhdessä kokeillaan ja haetaan ne parhaat käytänteet siitä markkinoinnista. Ja vielä niin kuin semmoinen pohja-ajatus, että ei suoraan niin kuin haluta palvella sitä asiakasta, vaan se asiakkaan asiakkaita. Koska niitä vartenhan sitä somea tehdään ja koitetaan niin kuin yhdessä löytää, että miten me saadaan niille sitä arvoa tuotettua. Ja sitten ollaan rehellisiä siitä, että mitä me tehdään ja mitä me pystytään tekemään. Ja sitten jos on semmoinen, että tuntuu, että meiltä ei nyt välttämättä löydykään tähän avaimia, niin sitten voidaan suoraan sanoa, että hei, että joku toinen voisi olla ja voidaan vaikka suositellakin sitten suoraan. Että ei meidän kannata tai muutenkaan mainostoimistoja haalia vaan asiakkaiden takia, vaan tarkoitus olisi just tuottaa sille asiakkaalle ja asiakkaalle sitä lisäarvoa. Että sen takiahan me ollaan olemassa. Kyllä. Ja nimenomaan halutaan auttaa sitä liiketoimintaa menestymään ja sehän sieltä syntyy sieltä loppukäyttäjän kohdilta se tuotetun lisäarvon mukaisesti. Jos on just Joni puhui aikaisemmissa tavoitteissa, mikä se yrityksen tavoite on siellä, niin sen olisi tosi hyvä välittyä sen tavoitteen mainostoimistolle. Eli siksi pitää olla tosi luottamukselliset välit ja pystyä keskustelemaan siitä asiasta. Ja me ollaan tosi keskusteleva mainostoimisto. Me käydään niin asiakkaan kanssa tosi syvällisesti läpi, mikä se teidän tavoite on siellä. Ja ollaan tehty valmiita helposti ostettavia paketteja, mutta kuitenkin silleen, että pystytään niitä räätälöimään asiakkaan tarpeiden mukaan. Ja ei tavallaan pelata numeroina siinä, että yksi asiakas, kaksi asiakas, vaan siellä on aina asiakas Oy, ketä palvellaan ja heidän asiakkaita. Ja sitten just esimerkiksi oikean elämän esimerkki siitä, että on lähdetty asiakassuhdetta solmimaan ja sitten on tehty suunnitelmaa somemarkkinoinnista ja sitten tultiin siihen lopputulokseen, että puhuttiin tai asiakas haluaa oman näköistä palvelua ja sitten meistä tuntuu oman kokemuksen perusteella siltä, että se ei ehkä tuota lisäarvoa niille heidän asiakkaille. Niin sitten on suoraan sanottu, että ei me haluta lähteä tekemään yhteistyötä sen takia, että ei vähän turhaa käyttäisi rahaa siihen. Että sillä tavalla halutaan rehellisesti palvella asiakasta sen arvon mukaan, mitä nähdään kokemuksen kautta, mitä se tuottaa. Toki kerrotaan ja sanotaan, mitä mieltä asiasta ollaan, että kannattaa se keskustella siitä. Kyllä. Niin. Kenenkäs sitten pitäisi tehdä sitä somemarkkinointia tällä hetkellä? Että varsinkin tällä hetkellä, kun on monia tuo taloustilanne puhututtanut ja tuntuu, että tuo markkinointi on se, mistä ensimmäisenä karsitaan, että kun se koetaan, että se on turha kulu vähän mutta silloinhan just pitäisi markkinoida. Kyllä, tuo on tosi mielenkiintoinen aihe ja kun mietitään ylipäätänsä, miten talous yhteiskunnassa toimii, niin se, että jos on haastavat ajat, niin herkästi me sitten lyö hanat kiinni ja säästellään ja tiettyyn pisteeseen se kuuluukin siihen, mutta sitten helposti vetää liian tiukalle ne nyörit. Silloin rahaa ei kierrä, talous lamaantuu entisestään ja vähän ruokitaan sitä lamaa. Ja sama myös näkyy tässä markkinoinnissa suoraan, että jos on vaikeampi tilanne, se on helppo markkinoinnista ehkä nipistää, mutta sitten kannattaa miettiä sitä, että lyönkö ne nyörit kiinni ja mennään vähän nurkkaan odottamaan, että tulisi parempi tilanne. Vai käytetäänkö se hyöty, mitä silloin on saatavissa, että kun kaikilla on se sama haastava tilanne, että sitten taas investoidaan siihen ja koitetaan löytää se polku sieltä ja vahvistetaan silloin sitä asemaa, kun ollaan kaikkein vaikeimmassa ajassa. Silloin myös kilpailu on kaikkein kovinta ja silloin on eniten kysyntääkin. Joo, ja kyllähän sitä markkinointia muuten tehdään, että niitä asiakkaita saataisiin, niin ei ne siinä oottamalla sitten tule. Että kyllähän sille täytyy jotakin tehdä. Se voi olla, että budjettia voi vähän pienentää, mutta ei sitä kannata ihan kokonaan nollille pistää. Että kyllä sieltä sitten joku kilpailija aina löytyy, joka tekee sitä markkinointia ja ottaa ne viimeisetkin asiakkaat sieltä sitten. Ja se kannattaa muistaa myös, että se on sijoitus, koska siinä tilanteessa, kun on tiukemmat ajat, koska maailmantalous on aina mennyt ylöspäin, se on kasvanut aika pitkään jo se maailmantalouden on vähän vaihdellut, mutta se vaihtelee, mutta sitten loppujen lopuksi, kun miettii sitä, että kun ollaan aallon pohjalla, niin silloin kun sijoittaa rahaa, niin mä näen markkinoinnin jopa niin, että silloin kun te kasvatatte asiakasasuuksia, eli taas saatte uusia asiakkaita, niin he muistaa teidät ja he ostaa jatkossakin. Ja jos heillä on luottamusta, he ei ole todellakaan osta kilpailijalta silloin. Ja sitten kun tulee paremmat ajat, kaikilla on enemmän rahaa, taloustilanne paranee, niin teidän maine kasvaa samalla. Että se on taas
Et nyt on loistava osuus aika niin voittaa niitä markkinaosuuksia ja niitä saa nyt edullisemmin, koska se kilpailu on niin, tavallaan sitten, jos kilpailijatkin tekee samaa, että ne menee sinne nurkkaan, niin sitten tavallaan siinä voi itse, kun lähtee sitten rohkeasti, niin voikin löytyä sitten aika mahdottoman hyviä kasvumahdollisuuksia siinä vaiheessa, kun se kasvu taas alkaa. Silloin olette vähän niin edellä muita. Tuo justiin taas palataan siihen, että kannattaa jo tänään lähteä vahvistamaan sitä omaa markkina-asemaa. Ja sitten kun verrataan moneen muuhun markkinointiin, esimerkiksi lehtimainoksia, teippauksia, mitä muuta suoramyyntikin, niin esimerkiksi somemarkkinointi suhteessa näihin edellä mainittuihin, niin sillä on semmoinen korkoa korolle efekti myös olemassa. Että jos me tänään jo panostetaan siihen somemarkkinointiin, tehdään postauksia ja jätetään ne sinne omaan profiiliin näkyville, niin koko ajan se riski kasvaa, että enempi ja enempi ihmisiä on nähnyt niitä. Ja ne vahvistaa myös niiden seuraavien postausten asemaa siellä. Mm. Ja silloin se etu saadaan samalla kuin sijoittamisessa, niin mitä aiemmin aloitetaan, niin sitä isompi se hyöty on. Ja sama myös niin kuin peilautuu tuo, että jos vaikeassa taloustilanteessa lähdetään sitä tekemään, niin se, että silloin kun se talous kasvaa taas ja lähtee niin kuin elpymään, niin mikä se potentiaali silloin on, kun siellä on jo pohjalla tehty sitä pohjatyötä. Kyllä. Ja toki me ei voi sitä, jos miettiä, että mä oon nähnyt yhden asiakasyrityksen niin huonompaa suuntaan, heikompaa suuntaan menossa, niin sitä on tosi vaikea lähteä kritisoimaan siinä vaiheessa, kun oikeasti on alamäkeä ja käynnissä, ja et uskaltaako siinä tilanteessa lähteä kokeilemaan uutta. Koska sitten kun sulla niin lähtee se, että okei, tää lähtee luisuut, tää homma karkuun, niin uskallanko mä kokeilla sitä uutta somekanavan hommaa, uskallanko lähteä maksettua mainontaa testaamaan. Tosi monella asiakasyrityksellä se haastelee siinä, että mä en niin enää, että tää lähtee käsistä tää homma, alkaa pelottaa ja paniikki tulee ja ahistaa se homma. Että nyt mennään aika kovaa alaspäin yhdellä asiakkaalla ja tämmöinen, niin sitten siinä tilanteessa, että pitäisi ottaa se, niin olla rohkea, kääntää sitä suuntaa ja huomata, että hei, että ne, jotka tekee tätä somemarkkinointia, niin ne pärjää siitä. Niillä se, osa firmasta jopa kasvaa tällä hetkellä. Se kasvumahdollisuuksia on siellä. Että siinä vaiheessa, jos niin sitten säikähtää maailmantilannetta, että ei, nyt jännittää tämä tilanne, niin siitä olisi hyvä vähän pysähtyä ja oikeasti vetää henkeä. On mahdollisuuksia myös kasvulle tulevaisuudessa. Se ei ole tässä tämä kaikki. Ja tuon justiin se täytyy siinä hetkessä pystyä miettimään, että halutaanko me jatkaa sitä alamäkeä vai nousta sieltä ylös ja mitkä on ne keinot löytää. Niin tämä on selkeästi yksi semmoinen elämänlanka siinä vaiheessa, kun alkaa liiketoiminta vajoamaan, että otetaan haltuun lisää sitä markkina-asemaa ja sieltä saattaa jopa uusia kohderyhmiä löytää vahingossakin, mitä ei ole hoksannutkaan ennen. Ja aika paljon tässä somemarkkinoissa varsinkin pitää katsoa just sinne tulevaisuuteen. Että ne tulokset ei tapahdu tässä sekunnissa, vaan ne on tuonne tulevaisuuteen investointia. Kyllä, ja sitä voi hyvin eri mittakaavassa tehdä, että ei tarvitse pelätä sitä, että tämä on nyt jätti-investointi tähän someen, se voi pienestä just aloittaa ja katsoa, että miltä se tuntuu ja näyttää ja voisiko se olla se oma juttu ja lähteä siitä sitten rakentamaan semmoista sopivaa palettia siihen omaan liiketoiminnan ympärille. Joo, just se, että riittävästi on niitä pientä semmoista, mihin laittaa sitten tavallaan niin verkkoja vesille. Et kun sitä laittaa riittävän laajalle, niin sieltä löytyy se vetävä koukku. Et somemarkkinointi on semmoista, että myös se, samalla myös se, että paras postaus löytyy sieltä tai kun sitä tavallaan tuottaa sitä sisältöä, niin sit sä löydät sen oikein kohderyhmän, oikein kanavan, oikein tavan toteuttaa sitä vielä. Me just yritetään auttaa siinä, että se löytyisi niin nopeammin. Että se kokemus auttaa siinäkin, että koska some on semmoinen maailma, että jos siellä mikä toimii, niin sitä kannattaisi niin vahvistaa. Se on niin kuin kaikki muukin markkinointi, kokeilukulttuuria. Etsimällä löytää sen oikeasti toimivan ja parhaan ja ne omat asiakkaat. Ja me ollaan siinä mukana kokeilemassa. Mitä olette mieltä, kenen ja miksi kannattaisi tehdä itse ja milloin kannattaa ulkoistaa markkinointi? Ja nyt erityisesti niin kuin somemarkkinointi. No aloitetaan tästä, että kenen kannattaa itse tehdä, niin sellaisen, jolla on aikaa ja resursseja sitä tehdä. Monesti ne on pienempiä yrityksiä. Ja monesti jos sä lähdet tekemään somea, niin sulla täytyy olla aika tarkasti tiedossa kaikki sun yrityksen arvot ja liiketoiminta ja muu. Et silloin se on helppo lähteä. Ja jos sä oot käyttänyt somea, niin sehän ei ole niin vaikeaa lähteä sitä kokeilemaan. Ja tuo on sitten jos haluaa oppiakin, että mitä se on ja
mitä se tarkoittaa, niin silloinkin voi ottaa ja itse lähteä testaamaan, että miltä se näyttää. Siinä on aina justiin, jos on vähän hatara se osaaminen, niin tietynlaisia riskejä olemassa, että minkälaista viestiä siellä välittää ja muuta, mutta rohkeasti ehdottomasti kannattaa kokeilla, jos ei vielä ole kokeiltu. Ja sitten kun alkaa tuntumaan, että tässä olisi vielä paljon enemmän otettavaa ja ei ole resursseja tuottaa sitä arvoa, mikä tästä olisi mitattavissa, niin silloin se kannattaa ehdottomasti ulkoistaa, koska se maksaa itsensä takaisin. Joo, kyllä. Rohkeasti ottaa vaikka sitten yhteyttä ja mekin voidaan sitä yhdessä sitten pallotella, että onko nyt semmoinen hetki ja millä kulmalla sitä kannattaa tehdä ja mitä siinä olisi teidän liiketoiminnan kannalta niin kuin järkevää lähteä tavoittelemaan, niin niitä voi yhdessä miettiä myös. Joo, se on ihan hyvä kysymys, että kenen ei kanti tehdä somemarkkinointia. Tuleeko ajatuksia semmoiseen? Ai ollenkaan. Joo. Eipä tule äkkiseltään mitään. Yksi ainut esimerkki tulee itsellä mieleen ja se on semmoinen justiin, jolla on tavoite alas ajaa se liiketoiminta, eikä sillä ole tulevaisuutta. Mutta siinäkin on taas niin kun, siinä on yhteiskunnallista hyötyä, että siinäkin tekisi. No sit ihan joku tietty tosi monimutkainen oli yksi. Se on joku tosi erikoistunut yritys, joka on niinku ihan yhteen asiaan ja sitä kohderyhmää ei vaan niinku löydy. Se oli joku yrityksille teki niinku tavallaan tämmöisen niinku palosulkusysteemejä ja heidän kaikki asiakkaat käytännössä niinku tuli niinku tavallaan niinku suoraan ostivat heiltä. Tai sitten tämmöinen, että joku vakuutusyhtiön kautta tulee sitten asiakkaat käytännössä kaikki. Että se liiketoiminta perustuu semmoiseen jo olemassa olevaan asiakasryhmään, joka sitten tulee tiettyä polkua pitkin, erilaista ostopolkua pitkin ja saapuu automaattisesti heidän tiskille ja aina ostaa. Tämän tyyppinen tilanne. Mut todellisuudessahan se on niin, että tosi moni yritys joutuu itse luomaan se ostopolku. Ja parhaimmillaan se ostopolku on osa, että some on osa sitä ostopolkua. Että saadaan rakennettua sellainen ostopolku, jossa asiakas siirtyy sen somekanavien kautta, feedin kautta, teidän verkkosivuille ja verkkosivun kautta sitten suoraan ostavaksi asiakkaaksi. Niin semmoinen on siinäkin paras, koska työllähän se joutuu rakentamaan sen polun sinne. Kyllä. Ja just se, että jos se ostopolku ei valmiiksi tulee vaikka toisen toimijan kautta, niin siltihän sinne täytyy se oma asema vahvistaa. Aina on mahdollista tulla uusi kilpailija ja tehdä asiat paremmin. Ja jos ne tekee ihan samalla kuin sun liiketoiminta on tottunut tekemään, mutta sitten ne tuo lisäksi semmoisen yleisen positiivisen fiiliksen vaikka somen kautta. Ja sillä on heti markkina-asema vahvempi ja on mahdollista, että se syrjäyttää sitten sen pitkänkin sopimuksen, jos siellä nähdään sitten uutuusarvoa. Kyllä se on väistämättä kaikki pystyy siitä mittaamaan hyötyä. Ellet sitten väkisin halua just, että ei mitään kasvua, haluat pikkupuuhastelua tehdä, niin kyllä. Sitten ei ehkä kannata, jos et halua liikaa asiakkaita, mutta kyllä, ja siinäkin on tavallaan se, että jos sen nykyisen volyymin haluaa pitää, niin siinäkin täytyy vahvistaa se oma asema. Että siinä voi tulla se viereiseen liikkeeseen samaa alan putiikkia vie ne asiakkaat, jos se tekee vähän paremmin. Ja sitähän tänä päivänä paljon tehdäänkin, että ne perustaa uusi yritys, ihan uusi toimija, markkinoilla kasvaa tosi nopeasti ja käyttää somea, myy tehokkaasti ja sitä kautta rakennetaan ihan uudenlaista liiketoimintaa. Ja se on, koska siellä on paljon mahdollisuutta viedä sitä liikeosuutta, koska ne asiakkaat on siellä somessa niistä eri tavalla. Toki vanhalla perinteisellä kivijalkaliikkeellä tai myymisellä tai joskus puhelinsoitollakin, niin silläkin on paikkansa. Että ei se, ihmisethän ei koskaan muutu. Kyllä. Teknologia vaan muuttuu. Niin, kyllä. Ja tuo on totta, että on paljon semmoista, varsinkin kivijalkojen yhteydessä, että luodaan semmoista ilmiötä ja buumia ympärille, jolla siitä viereistä liikkeestä koetaan hakea sitä markkina-asemaa. Tai niissä ihan uusista kohderyhmistä, että aina ei ole kilpailijaa vastaan kisata. Että joskus voi olla ihan uusia ihmisiä, ei kiinnostu sitä, jos myydään vaikka esimerkiksi polkupyöriä tai harrastepolkupyöriä, alamäkipyöräilyä, niin uusi harrastus, niin se löytyy sieltä somesta, se keksitään. Joskus tarpeen luominen voi olla niin tärkein. Että aina kyse ei ole pelkästään kilpailusta, vaan voi olla kyse myös tehdä uuden tarpeen luomisesta. Kyllä. Uudella kohderyhmällä. Siinä on paljon mahdollisuuksia ja just liiketoiminnasta, niin kuin,
Hyvinvointipäällikkö nyt säikätti jotain. Mutta podcastin kuuntelijoille siis tiedoksi, jotka ei videota näe, niin täällä on tämmönen saksanpapen koira, joka viihdyttää kyllä työntekoa. Sen nimi on Rose, se ei osannut esitellä itseään. Mutta justiin se, että paljon on mahdollisuuksia ja siitä ei kannata sellaista painetta, että nyt pitäisi kaikki tehdä, vaan vähän niin kuin pala kerralla lähteä testaamaan uteliaasti, että mitkä on ne omat mahdollisuudet somemarkkinoinnin yhteydessä ja hakea se oma liiketoiminnan paras malli siihen ympärille. Että rohkeasti vaan kokeilemaan. Ja sitten kun alkaa tuntumaan, että alkaa resurssit ja osaaminen loppumaan ja haluttaisiin vielä enemmän mitata siitä, niin meillä on sitten Nortella myös tarjolla näitä somemarkkinoinnin palveluita. Ja semmoisella rennolla tyylillä tehdään sitä loppuasiakasta palvelevaa sisältöä, joka on sitten hyvin erottuvaa, mikä on myös yksi semmoinen ongelma, että monesta paikkaa tehdään semmoista hyvin tavallista, geneeristä sisältöä, mikä ei oikein herätä mielenkiintoa siellä kaikkien muiden seassa. Mutta... Joo, tosiaan se tyyli on sitten sellaista, mikä kiinnittää huomion ja puhuttelee asiakasta, mutta myös halutaan sitten aina muistaa se meidän asiakas, että se on sen brändin ja arvojen mukaista sisältöä tietenkin, että se olisi mahdollisimman sen yrityksen näköistä, mutta toimivaa. Sitten meillä on nyt tämmöinen uutiskirjepaketti, että somen lisäksi luodaan myös lisäarvoa uutiskirjan avulla ja sillä viestitään ja koukutetaan sitten uusia asiakkaita ostamaan. Että se on hyvin toiminut tässä, uutiskirjat toiminut tässä somen rinnalla. Kyllä, ja tuo erityisesti niin kuin palvelee verkkokauppamyyjiä ja täydentää sitä ostopolkua erityisen hyvin toimivalla tavalla selkeästi. Ja se on semmoinen aika tehokas kokonaisuus. Ja sitten helposti saa näitä some- ja uutiskirjan sisältöjä nivottua vähän yhteen ja ne tukee vähän niin kuin toisiaan ja ehkä toinen auttaa toisen kanssa ostopäätöksen luomisessa sitten. Että se on kyllä ollut ihan toimiva kompo. Just tosta, että jos itsellä ei ole resursseja tai haluaa opetella tai tekemistä yleensä, niin kuin somen tekemistä tai sisältöä, niin kyllä meiltä löytyy se apu. Just tänään asiakkaan kanssa käytiin keskustelua aika hauskasti siitä, että kyllä se niin kuin jännittää tietyllä tavalla se sisällön tuottaminen ja tietyllä tavalla siitä voidaan sopia, että okei, että tämmöinen pitää tehdä, mutta sitten se voi tuntua pakolta, mutta paras on se, että jos niin se lähtee sitten siitä itsestä kiinni, että hän päättää itse, että hei mä lähden ja tää tuntuu musta hyvältä, nyt mä kokeilen tätä, mä haluan testaa miltä tää tuntuu ja oikeasti rohkeasti lähtee niin toteuttamaan. Ja meiltä löytyy käsikirjoitus, me tullaan puoleen väliin vastaan, me opetetaan tekemään sitä asiaa, kirjoitetaan käsikirjoitus ja pystyy tehdä valmiiksi tosi pitkälle sen, että mitä sä sanot siihen, vaikka sanasta sanaa, jos on tarve. Että tavallaan se ei jää siitä kiinni, että mikä fiilis sulle itselle jää siitä, että uskallaks mä, haluanko mä lähteä, miltä musta tuntuu tää. Niin siihen on niin tarjolla meillä tosi paljon tukea ja apua. Ja Joona joskus sanoitkin hyvin heitit, että ostettua osaamista. Ja sitä on niin moneen tasoista, että voidaan tehdä ne käsikirjoitukset videoille ja tehdä videosisältöä. Tai sitten jos halutaan, niin voidaan tehdä ihan kuvapostauksia kuvapankin perusteella ja palvella sitä kautta, tuoda sitä viestiä. Mutta justiin tämäkin on semmoinen, että täytyy se oman liiketoiminnan paras reitti löytää siihen. Ja sitä pystyy sitten muokkaamaan. Siinä ei ole sille, että kun tehdään asiakkuus somemarkkinoinnista, että nyt ollaan lukossa siinä. Vaan justiin se on sitä kokeilukulttuuria, että etsitään se paras toimivin ratkaisu siihen. Ja halutaan tehdä helpoksi totta kai niin kuin meidän asiakkaille tämä somemarkkinointi. Että jos haluaa vaikka kokeilla sitä videon kuvaamista itse, niin tuon se mahdollisimman helpoksi. Pilkotaan semmoisia osia, että se ei ole iso kynnys aloittaa sitä tekemistä. Puhutaan semmoisilla termeillä, että se asiakaskin ymmärtää, että mistä tässä on kyse. Että ei tule vaan jotain hienoja fancy-termejä sinne ja asiakas on vaan ihan kuutamolla, että mitä tässä nyt pitäisi tehdä, eikä saa ikinä sitten aikaiseksi loppujen lopuksi. Itsellä on jäänyt eräästä asiakkuudesta mieleen. Erityisesti oltiin nettisivuja suunniteltiin ja sitten se asiakas oivalsi, että hei, voinko mä oikeasti lenkkipolun yhteydessä soittaa ja kysyä näistä asioista, mistä mä en ymmärrä mitään. Totta kai voit. Että mietitään sitten yhdessä, että mitä ne tarkoittaa. Joo. Että se on meillä niin kuin intressi, että palvellaan sillä asiakkaan kielellä ja yhdessä etsitään ne parhaat ratkaisut. Ja erityisesti haluaa auttaa se
asiakkaan liiketoimintaa menestymään tällä. Kaikki hyötyy. Se myös lisää sen loppukäyttäjän arvoa ja myös sitä kautta saa sen hyödyn sieltä kautta. Vieläkö tulee muita ajatuksia yritysten somemarkkinoinnin tiimoilta? Tämä oli aika semmoinen kattava, tiivistävä paketti, että mitä se somemarkkinointi on sen yrityksen näkökulmasta ja miksi sitä kannattaisi tehdä ja kenen sitä pitäisi tehdä. Ja erityisesti tästä mieleen kannattaa ottaa se talteen, että rohkeasti lähtee kokeilemaan, mitä se olisi siinä omassa liiketoiminnassa. Kaikki sitä voi jollain tavalla hyötyä ja napata siitä kiinni. Tämmöisillä ajatuksilla oikein mukavaa aamun tai päivän tai illan jatkoa, milloin ikinä tätä kuunteletkaan, mutta mukavaa markkinoinnin täyteistä viikkoa sinne. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos paljon. Hyvää kevättä. Norte Markkinointipodcast. Yrittäjille ja markkinoinnin tekijöille suunnattu ajankohtaisten markkinointiasioiden foorumi. Kerromme ja keskustelemme. Liity keskustelun osoitteessa norte.fi/podcast.